Martti Hinausauto ja Ryhmähaun Samppa ovat isin toimistossa kilpailemassa, kumpi on parempi rallikuski. Sä oot kuule taitava palomies, Samppa, mutta näiden maateiden kuukku on mä. Vähemmän puhetta ja enemmän vauhtia, Martti. Nytpä mä näytän sulle tempun, jonka opin mun parhaalta kavulta Salmo McQueeniltä. Moro, Martti! Mikäs tätä ohjausta vaivaa? Oo! Ei kai sinun käynyt pahasti, Martti? Älä huoli, Samppa. Mun renkaat vaan vähän tanssi salsaa ihan väärää aikaa. Mutta ensi kerralla kuulen näytän sulle, miten oikea rallikuski kurvaa. Voi ei! Me vahingossa rikoimme tuon rakennuksen. Mutta mitä sen sisällä oikein on? Onko se jonkinlainen piirustus? Mennään näyttämään tätä Lego-korjaajamiehelle. Hän varmasti osaa auttaa meitä. Hei Lego-korjaajamies! Olimme Martin kanssa kisaamassa, kun kävi vahinko ja törmäsimme puupalikoihin. Mutta palikoiden alta paljastui tällainen outo paperinpala. Osaatko kertoa meille, mikä se on? Enpä olekaan nähnyt tällaista pitkään aikaan. Tiedättekö, mitä olette löytäneet? Tämä on aarrekartta. Aarrekartta! Jaa, niin kuin sellainen merirosvojen kartta, johon on merkitty kultakirstun sijainti vai? Kyllä. Meistä tulee rikkaita. Voitko auttaa meitä etsimään aarteen, Lego-korjaajamies? No tottahan toki. Meitä odottaa, kuulkaas, autot suuri seikkailu. Uskon, että kartta esittää kotiamme ja että aarre on piilotettu rastin merkitsemään paikkaan, tämän asian luokse. Löydättekö tällaista asiaa kodistamme? Missä se voisi olla? Mä en kyllä näe yhtään mitään ton näköistä täällä. Hei, sehän on kasvi. Se on tuo kasvi tuolla noin. No, missä se aarre on? Mä en näe minkäänlaista aarretta täällä. On mahdollista, että aarre on haudattu. Mutta meillä ei ole lapioita. Miten saamme aarteen esiin? Uskon, että saamme maansiirtokoneelta apua, jos pyydämme kohteliaasti. Maansiirtokoneet, voisitteko auttaa meitä etsimään aarretta tuon kasvin mullan alta? Mutta eihän tää on mikään aarre, Lego-korjaajamies. Tää on vaan uusi kuva. Tämä mysteeri onkin syvempi kuin uskoinkaan. Ensimmäinen kartta ei ohjannut meitä aarteen luokse, vaan seuraavan johtolangan luokse. Meidän tulee löytää kaikki johtolangat. Sitten löydämme aarteen. Onko se maapallo? Voi pojat, maapallo, tietenkin. Tai siis, mikä on maapallo? Maapallo on pyöreä, niin kuin jalkapallo. Ja koko maailma on sen pinnalla. Kaikki maailman maat, vuoret, meret ja kaupungit ja kodit. Ne ovat kaikki maapallon pinnalla. Mekin olemme. Näemme maapallon, kun katsomme varpaisiimme, että minkä päällä seisomme.
Tarkoittaako tää nyt sitä, että aarre voi olla missä vaan? Vaikka Amerikoissa? Nyt minä keksin. Katso vaan mikä tuolla ylhäällä on. Samppa, sinä todellakin olet nero. Siellähän on isin karttapallo. Mutta se on niin korkealla. Tässä ei pysty maansiirtokoneet meitä auttamaan. Olet oikeassa. Mutta entäs raketti? Raketti! Joo, raketti! Yksi Lego-ystävistäni on ihka aito avaruusraketti. Voisimme kysyä häneltä, voisiko hän lentää noin korkealle ja tuoda johtolangan luoksemme. Hetkonen, kuuletteks te tuo? Vau! Te avaruusraketit ootte kyllä vaikuttavia kapistuksia. Niin olette. Ja kiitos ihan hirveästi avusta. Mutta Lego-korjaajamies, mikä meidän seuraava johtolankamme on? Tiedättekös mikä tämä on? No mikä se on, Lego-korjaajamies? Uskon tämän olevan A-kirjain. Jossain tässä kodissa on A-kirjain. A niin kuin aarre. Ja siellä uskon aarteen olevan piiloitettuna. Jee! Kohta meillä on satumainen aarre ja olemme rikkaita. Mutta miten löydämme aarteen? No siis en mä kirjaimista tiedä mitään, kun mä oon enemmän hinausauto kuin kirjuri. Mutta me ollaan käyty tuon saman merkin luonne monta kertaa Salama McQueenin kanssa. Voitko heti viedä meidät A-kirjaimen luokse? Tässä tää nyt olis. Ihan samalta näyttää kuin toi kuva. Tässä ei ole mitään mitä kaivaa. Eikä ylhäälläkään ole mitään. Missä aarre voi olla, ellei sitten... Voikohan aarre olla seinän sisällä? Seinän sisällä? Kyllä, en keksi mitään muutakaan. Mutta miten voimme päästä seinän sisälle? No jos meillä olisi esimerkiksi isot terävät hampaat, voisimme purra seinään reiän. Minä taidan tietää jonkun, joka voi auttaa meitä. Kyllä, ihan varmasti kuu on tehty juustosta.
minä luin internetistä, että kuu on tehty kuupölystä ja kivistä, punainen Dino. Eikä. Sitä paitsi se ei ole mitä vain juustoa. Se on ihka-aitoa dinojuustoa. No, miten dinojuusto mukamas edes joutuisi avaruuteen? No pitkä aika sitten suurin koskaan elänyt dinosaurus, Juustosaurus Rex, laittoi sen sinne. Sitten se... Dinot, voitteko te auttaa meitä? Olemme seikkailleet ja etsineet satumaista aarretta, mutta tarvitsisimme apua hurjalta dinolta, jolla on suuret ja terävät hampaat. No, minun tulee itse asiassa selvittää kuuhun liittyviä asioita, mutta ehkä punainen Dino voi auttaa. Jos tulitte hakemaan hurjia dinoja, niin nyt löysitte kyllä kaikista hurjimman. Minä autan teitä. Ai tähänkö minun pitäisi purra reikä vai? Kyllä, juuri siihen missä on A-kirjain. No minäpä puren. Siellä on joku arkku. Löysimme aarrearkun. En malta odottaa, että näemme mikä muinainen ja arvokas aarre sen sisällä on. No niin. Olemmeko valmiita kurkistamaan arkun sisälle? No voi Jukra, aivan varmasti. Voi pojat, kallisarvoisia timantteja. Hurraa! Hurraa! Jee! Me olemme rikkaita! Ai että, nyt on sitten taas päivän työt tehty. Mitä? Mikä tässä lattialla oikein on? Mitä täällä voi olla sisällä? Jalokiviä. Arvokkaita ja kalliita jalokiviä. Kyllä minä veikkaan, että lelut on täällä taas seikkailu sillä välin, kun isi on ollut tekemässä töitä. Oi että. No mutta minäpä laitan nämä johonkin kivaan paikkaan, mistä me voidaan kaikki ihailla näitä kauniita